Moi! Tällä videolla näytän, kuinka saat silmukoitua neuletta, eli jäljiteltyä silmukoita jälkikäteen. Silmukointiin tarvitset vain työn, neulan ja lankaa. Aloita kääntämällä työ niin päin, kun olet sen alun perin neulonut. Aluksi näytän, kuinka saat jäljiteltyä yksittäisen silmukon. Pistä neula yhtä silmukkaa alempaa, johon haluat jäljennöksen tulevan. Eli jäljennös tulee tähän kohtaan. Pistä neula seuraavaksi silmukoitavan kohdan yläpuolelta. Työnnä sitten neula takaisin työn sisäpuolelle samasta reiästä, josta tulit. Tältä näyttää yksittäinen jäljitelty silmukka. Seuraavaksi näytän, kuinka saat jäljiteltyä silmukoita ketjuun. Pistä neula taas läpi sen kohdan alapuolelta, josta haluat silmukoinnin alkavan. Skippaa yksi kierros, se jonka haluat jäljentää, ja työnnä neula seuraavan kierroksen silmukasta läpi. Palaa takaisin samaan reikään, josta aloitit. Nouse samalla yksi kierros ylemmäs. Nyt olet jo pistänyt aloituspiston seuraavaan silmukkoon, joten skippaa taas yksi kierros ja pistä silmukka seuraavasta läpi. Palaa takaisin aloituskohtaan. Jos haluaisit silmukoida useampia silmukoita ketjuun, sinun täytyisi vain nousta taas yksi kierros ylöspäin ja sitten taas jäljittää silmukko. Seuraavaksi jäljennän alueen, jolloin joudun nousemaan ja liikkumaan sivuttain silmukoita jäljentäessäni. Aloita taas pistämällä neula läpi sen kohdan alapuolelta, johon haluat silmukoida. Skippaa kierros ja pistä neula taas silmukan läpi. Palaa kohtaan, josta aloitit. Nyt pistän seuraavan aloituskohdan yhden silmukan yläviistoon. Tällöin seuraava jäljennyspiste tulee edellisen silmukan oikealle puolelle ja yhtä kierrosta ylemmäksi. Kun olet jäljentänyt silmukan, palaa taas aloituspisteeseen. Tällä kertaa liikun suoraan vaakasuunnassa oikealle. Tällaisen piston jälkeen seuraava silmukka tulee luonnostaan edellisen silmukan oikealle puolelle. Tällä tavoin edeten silmukoiden jäljentäminen on helppoa ja pystyt helposti liikkumaan limittäin, pystyyn ja vaakaan. Tärkeintä on muistaa, että pidät neuletta oikein päin, samoin päin kuin sen neuloitkin. Voit kuitenkin käyttää tätä tekniikkaa myös toisinpäin, jolloin silmukoit alkuperäisten silmukoiden väliin. Pistä aloituspisto aina silmukoitavan kohdan alapuolelle. Tee seuraava pistos kaksi kierrosta ylemmäksi ja palaa aina sen jälkeen takaisin aloituskohtaan. Kiitos, että katsoit tämän videon.